Tehdäänpä pieni testi. Me ollaan nyt täällä meidän ulkosaunalla ja testataanpa meidän puulämmitteistä kiuasta 2 eri sytytystavalla. Koitetaan ensin sellaista, että sytytetään pesällinen päältä ja sitten huomenna vastaavasti sytytään identtinen pesällinen alta. Katsotaan vaikka puolen tunnin kohdalla tai 45 minuutin kohdalla lämpötiloja, että kumpi tapa lämmittää saunan nopeammin. Puutavarasatsi valkkasin kassein aika lailla identtisen, eli niissä ei pitäisi olla eroa kuusta ja koivua. Ja tehdään sillä, että nyt tosiaan perättäisinä päivinä nämä lämmitykset. Eilen on lämmitetty sauna, eli nyt on lähtökohta sama kuin sille olisi, mikä on huomenna sitten tilanne. Lähtötilanne on noin 18 astetta sisälämpötila, niin katsotaan, että se huomenna on vastaava, niin ei tule siinä sitten eroja. Ja noin huomisen satsin puut vien tonne ulos nyt, koska mä hain noin nyt liiteristä kummankin, niin ei sitten tämän vuorokauden aikana pääse toi huomisen satsi kuivamaan, niin ei tule siinäkään sitten eroja. Pistäkähän veikkausta ennen kuin katsotte videon loppuun, että kumpi tapa on nopeampi. Eli toinen pesä laitetaan nyt päältä ja sitten huomenna alta, niin katsotaan miten sauna lämpenee. Kumpaankin satsiin laitetaan samanlainen setti sytytystarvikkeita, eli vähän pienempää tikkua ja 2 palaa sytytyspalaa ja tuohta ja sama tuohon toiseen. Sitten lähtee ensimmäinen setti. Otetaan sytyttää suunnilleen samalla lailla, eli sytytyspalaankin tulta ja tuohiin tulta. Seurataan myös samalla savupiipun päästä tulevaa savua, eli onko savutuksessa eroa sitten kun sytytetään päältä ja sitten huomenna sitten alta. Kello on 19.12, eli 19.42 käydään ensimmäisen kerran katsoa lämpötilaa sitten vaikka 45 minuutin päästä sitten seuraa, eli suunnilleen tasan 8. Hyvä. Tuhkaluukku on tyhjennetty ja tulipesästä on suurimmat tuhkat pois. Sama toimenpide tehdään sitten huomenna verrokiksi. – 15 minuuttia sytytyksestä. Ei juuri nähtävää savua piipun päässä. Pikkasen höyryä tulee. Puoli tuntia kulunut. Käydäänpä tsekkaamassa tilanne. Kamera ei ehkä erottele, mutta puut on syttynyt alhaalta asti hyvin. Ja mittari sanoo 23 astetta sisälämpötila. Eli vaan 5 astetta noussut. 45 minuuttia kulunut. Tarkastetaanpa tilaa. Puita on vielä pesässä. Hyvin on palanut. Lämpötila 32,5. Hyvä. Sitten katsotaanpa tilanne huomenna, kun sytytetään pesä alhaalta päin, että mitkä on lämpötilat. No mutta hei, jatketaanpa saunatestiä. Tänäänkin on saunapäivä. Siinä olisi seuraava satsi odottamassa. Samanlaiset sytykkeet. Puutavara oli samanlaista ja nämä ladataan pesään nyt sitten ja sytytetään alakautta. Testiolosuhteet sattu aika lailla identtiset. Alkulämpötilaan 19, eli noin puoli astetta enemmän mitä oli eilen, eli käytännössä sama. Ulkona on samanlainen keli, noin 7-8 astetta lämmintä, poutakeli, ei ole mitään matalapainetta eikä tällaista. Eli erittäin otolliset olosuhteet tämmöiselle tieteelliselle testille. Pesä olisi nyt ladattu. Puumäärä on hyvinkin sama painomäärältään ja puulajiltaan. Ja nyt sytytetään se alaosasta. Tuhkaluukku on taas tyhjä ja saman verran laitetaan suunnilleen vetoa. Sitten se on muuten minuutilleen sama kuin eilen toi aloitusaika. Eli 7:15 on kulunut puoli tuntia. Silloin käydään tsekkaamassa ekan kerran lämpötila ja sitten 45 minuutin kohdalla käydään katsoa lopullinen lämpötila. Sauna on tietysti siitä vielä lämpenee, mutta
siinä vaiheessa ei ole enää eroa sitten, onko se päältä sytytetty vai alta. Mutta nyt lähdetään mielenkiinnolla seuraamaan, että miten testi edistyy. 15 minuuttia sytytyksestä. Savun muodostus on ehkä hieman isompi kuin päätä sytyttäessä, mutta ei sanottavaa eroa. Puoli tuntia sytytyksestä. Tsekataan tilanne. 30, eli aika paljon enemmän kuin päätä sytyttäessä. Puut on palannut ehkä vähän reilummin. Mutta tosiaan toi lämpötila, jos se väärin muista, niin oliko 23 astetta eilen. Erikoista. Otellaan vielä vartti. Eli tasan 8 käydään vielä tsekkaamassa tilanne. No niin, 3 varttia on kulunut sytytyksestä. Tsekataan lopputilanne. Okei, puut on palannut pitemmälle. Hiillos on paljon pitemmällä ja lämpötila 37 astetta. Okei, siinä on aika vissi ero siihen mitä eilen oli tilanne kun sytytettiin päältä. Yksi sellainen kokemuksen tuoma huomio, kun mä tarkkailin tuota savun määrää, niin eri tulisioissa on kyllä huomannut, että jos päätä sytyttää, niin se savuttaa vähemmän. Tietysti se siitä syystä, että jos sytytetään alta, niin se tulihan yrittää heti kaasunnuttaa niitä kylmiä puita ja sitä kautta tulee savun muodostusta enemmän, mutta nyt oli ehkä havupuu voittoinen tuo polttopuu, että oli ehkä 30% vaan koivua ja puut on tosi kuivia, niin mä luulen, että ne syttyy niin paljon nopeasti, että se ei kerkeä sitten savuttamaan. Mutta ero on kyllä nyt sellainen, että miten tämä nyt summaa. Sanoisin, että jos kiire on, niin sytyttää ehdottomasti alta. Maailma tietysti pelastuu ehkä himppasen enemmän, jos se sytytetään päältä, mutta aikaa rahaa. Mä sytytän sen alta. Ja nyt voitaisiin katsoa, vaikka lämpötila mittarissa on nyt se on noussut 38, on ton verran, niin kiuas on hyvä. Siitä saa jo ihan täydet löylyt. Toimii aika nätisti. Tulee niinku pitkään löylyä. Ja katossa on varmaan joku 10 astetta kuumempaa, mutta tää oli hei tällainen vertailu tällä kertaa. Lähtekää nyt mäkeä siitä, niin mä lähden tästä saunomaan. Niin palataan taas uuden videon merkeissä. Moi!